Haistaa vittu vitun hinti. Mä litistän sut. Tule nyt kyytiin, niin lähdetään baarin kautta kämpille. Kiitos. Mamma heitti mut ulos, voinko asua sun? Mitä maailman tapahtuma? Mitä täällä tapahtuu? Evi on kuollut. Evi on kuollut? Viking! Mitä helvettiä? Ai. Vittu kun kolaroitiin. Vittu kun sattuu perseeseen. Menen ulos. Osatuloja. Mitäs vittu sä kuvittelet tekeväs? Ulkoilutan omaisuuttani. Ja saan osatuloja. Eikö sä näe? Hei kato, mä löysin taas paskan muumianimaation. Ei kiinnosta kun meidän rahasampo just vietiin. Voi vittu, etin kaikki video poistettiin. Ja noi hintit yrittää tehdä rahaa meillä. Paetaan ulkomaille.